Lempelon polkka. Mutta hetkinen, sun paidassa lukee Lempelto, Janakkala. No juu. Se Lempelto on siellä Janakkalan itäosassa semmoinen kylä. Mm-hmm. Ja sieltä tämä kyseinen Augusti Lempelto on syntyisin ja varmaan ihan asukin siellä koko elämänsä. Ja oli semmoinen pelimanni, soitteli nuoruudessaan kuulemma viulua ja taisi rakentaa tuommoisen harmoninkin joskus sitten. Ja onne muuta tämmöistä touhua teki ja viljeli maata ja myöhemmin sitten ajoi kylän taksia. Mutta jossain välissä soittaminen jäi sivuun jostain syystä. Ja sitten tuossa 50-luvun puolivälissä Augusti oli jo semmoinen 80-vuotias vanha mies. Ja sai vaariltani syntymäpäivälahjaksi sitten 80-vuotislahjaksi tämmöisen yksilöllisen haitarin. Ja sinun vaarilta? Joo. Ja. Eli Augusti oli minun mummuni eno. Okei, okay, eli sukulaismiehiä. Sukulaismiehiä sillä kautta, joo. Ja no, Augusti sillä haitarilla sitten yksilöllisellä tapaili niitä vanhoja sävelmiä. Ja sitten setäni kerran sai lainaksi tämmöisen lankamagnetofonin. Okei. Okay. Ihan vissiin Yleisradiosta jollakin keinolla sai lainaksi ja äänitti sitten tämän Augustianon soittoa. Ja mä oon sitten saanut jostain ne äänitteet muutaman mutkan kautta kasettinauhalla ja sitten rupesin niitä kuuntelemaan ja sitten sieltä löytyi tämmöinen polkka ja sitten sen työllä ja vaivalla sitten sain nuoteille ja sitä on sitten soitettu pelimannien kanssa. No hienoa. Ja tarina kertoo vielä sillä tavalla, että tämä on äänitetty. Äänitys on tehty syksyllä 55 tuolla siellä Lempelon kylässä meidän nykyisessä kesäpaikassa. Ja oliko sua silloin edes olemassakaan vielä? No tarina on nyt semmoinen, että mä oon syntynyt sitten noin 3-4 kuukautta sen tilaisuuden jälkeen ja tämän nauhoituksen jälkeen. Ja tarina kertoo, että mun äiti oli siellä paikalla siellä, missä se nauhoitus tapahtui, että mä oon ollut sillä tavalla paikalla. Aivan, olet kuullut sitä jo silloin ja nyt sitten nuotintanut ja soittanut sitä. Joo, tämmöinen tarina. Ja siitä tuli sitten nimi Augusti Lempelon polkka, kun ei tiedetä, että onko sillä ollut alun perin joku muu nimi, mutta joo, pelimannin mukaan nyt tuli sitten tämmöinen nimi sillä.
No vanhastaanhan pelimannisävelmiä on nimetty pelimannin mukaan. Joo, se on hyvä periaate. Joo.